no tervetuloa taas Byyrin pariin, jossa jutellaan taas sitten Valioliigasta. Tuttu tapaa, Antsa, tervetuloa. Moikka, moi. Ja niin, Valioliigassa on tapahtunut jos jonkin näköistä, että siirtoikkuna täynnä ja lopussa ja aika moni siirtoikkuna. Ajatuksia. Jotenkin mä ajattelin tällä hetkellä Lauri Markkasta. Okay. Joo, kyllä. Korista on tullut katsottua, että mä kävin katsomaan pari peliä jopa ihan livenä. Ja loistava. Ihan siis ihan huikeet meininkiä. Ja itse asiassa Koponenhan on just nyt tämän mätsin kattonut siellä. Kyllä, siitä. Kyllä. Mut et siis, ei saakutti. No joo, mietitään vähän aikaa foodista kuitenkin. Kyllä, kyllä. Siirtoikkuna. Mites niin ajatuksia? Siirtoikkunan viimeiset viikot oli... Jos kreisejä, niin no. Niin, aina ne on kreisejä, paukutellaan uusia ennätyksiä, siis kokonaissummissa ja toki niin kuin sitten Neymarin siirto, mutta siis Valioliigassa, niin oikeastaan mikä mulle jäi päällimmäisen mieleen siirtoikkunassa oli se, ne siirrot, joita ei ikinä tapahtunutkaan. Eli iso liuta, kovia nimiä, jotka nyt on jonkunnäköisessä limbossa sitten, että lähteekö ne tammikuussa vai vetääkö ne kauden loppuun vai mitä tapahtuu. Liverpoolin Coutinho käy kundiin sääliksi. Niin kuin, ei. Mä vähän pelkään, pelkää väärä verbi, mutta siis silleen, mä oon sellainen fiilis, että se niin kuin Barsa-optio meni nyt tossa. Mä luulen kans, että jos ei Barsa-optio, niin hyvä poolille, koska mun mielestä poolilla on tällä hetkellä ainakin aika tiukka nippu koossa. Ja jos se saa sen entisestään niin kuin hyvä hyökkäyksen vielä toimi keskikentällä, että Coutinho on siellä niin kuin antaa passeja, niin ei terve, helppo ei tule olemaan vastustajana. Niin, kunhan se ei sitten niin kuin itke nyt koko seuraavaa 4 kuukautta, saa nähdä mitä tapahtuu. Tämmöisiä hahmoja, niin kuin Diego Costankin tilanne on niin kuin aika hämmentävä. Kundi on käsittääkseni palaamassa tai palannut Lontooseen, mutta siis niin kuin, tuleeko se pelaa Chelsea enää? Ja niin kuin, mitä tapahtuu. Ja sitten on Sotonin Van Dijk, jonka piti siirtyä puuliin. Puuli olisi kipeästi kaivannut sitä. Kyllä. Niin kuin kyllä moni muukin jengi kaipaisi hyvää topparia. Ja kun on nyt niin palannut sentään treenaamaan. Kutsuttiin treenaa käsittääkseni niin kuin jengin kanssa, mutta siinäkin sekin on ihan ihme limpo. Sitten on Sanchez, Arsenalis. Siis vittu mä vihaan sitä Sanchez-hommaa. Mä en jaksa enää yhtään puhua, mutta puhutaan. Joo, käydään ihan nopeasti. Sanchez on kumminkin niin huikea hahmo, että mun on niinku mahdoton kuvitella, että niinku kaiken tämän jälkeen se tekisi mitään muuta kuin niinku antaisi kaikkensa ja tsemppaisi täysin niissä peleissä. Mutta saa nähdä sitten kyllä, niinku, että sit voi ampua turhautuminen yli kyllä jossain vaiheessa, jos tämmöiset niinku Arsenalin 4-0 munailut jatkuu vielä tässä. Niin. Että se Sanchez kans niin on ilmeisesti kiukutellut jonkin verran tuolla sitten Chilen jengissä. Ja niin se kiukuttelu, nythän esimerkiksi chileläiset on tehnyt sellaisen, että niillä on semmoinen joku kova polli, että toivottavasti Maite ja Sanchez eroaa, jotta Aleksiksen pelitaso taas nousisi. Mä kans luulen sitä, että se olisi niinku hyvä, että se on hyvä pelaaja, että se ei niinku... Että se ei niinku lopeta sitä pelaamista, mitä se teki viime kaudella, mutta kyllä se puolipeli oli mun mielestä aivan kauhea. Ja jos se niinku menee yhtään siihen suuntaan, niin voi terve. En tykkää. Okei, tai siinä mielessä mä oon niinku suojastolta, koska mä en oikeasti kyennyt sen jälkeen, kun puoli iski 2-0 siihen ekan puoleen ja loppuun. Mä en pitänyt katsoa enää. Mä sulin lähetykseen, mä chiipinut siitä loppuun. Toki mä nyt sit jälkikäteen niinku luin raportit ja muut, mutta silleen, että niinku tää niinku Sanchezin viimeisimmät kiukuttelut, kun mä en niitä liven nähnyt, niin jotenkin tavallaan niitä ei mulla ikinä tapahtunut, niin ehkä mulla on sit, mut siis onhan sen miehen kiukuttelu tullut nähty aika paljon, mutta sä sanoit, että se oli osa jengiä, joka ei selvinnyt 4 joukkoa. Siis toki se on näin, mut siis olisiko selvinnyt jos 6 joukkoa ilman sitä? Se on hyvä kysymys kyllä, että kyllä mä niinku sanoin, että se suuri syypää tällä hetkellä on Wenger niinku siinä ja tavallaan niinku mitä me sit mennään, puhutaan vielä siirtoikkunasta, puhutaan Wengeristä ja muista coachista vähän myöhemmin, mut et siirtoikkuna joo, mä oon samaa mieltä, että hyvin hämmentävää, että on paljon siirtoja, mitkä ei toteutunut. Ja mun mielestä Mourinho, niin koska se tänään tai eilen sanonut silleen, että järki tavallaan niin siirtoikkunan aluissa on ollut niin kuin suopeampi. Että tavallaan vaikka ne hinnat oli kovia, niin ne on niin kuin tämä siirtoikkuna on ollut sillä tavalla erilainen, että siirtoikkunan alussa hinnat on ollut kevyempiä kuin lopussa. Sitten siirtoikkunasta vielä, niin palaisin siihen, että muutama makea siirto oli mun mielestä.
Mun mielestä ihan huikea siirto oli Swansin nappaus tai Bayerni Sanchez. Mm. Siis ihan huikea pelaaja. Miten kukaan muu ei ottanut siitä kiinni? On niinku ihan, mä oon ihan heimänä siitä. Niin. Niin, en tiedä kuinka moni yritti. Mutta siis kyllähän se niinku silleen uutisoitu, että se vähän niinku, että jengi ei hiffannut, että se oli kiinni. Mutta siis Clementtihan, niinku vanha Münchenin kakkoskoutsi, niin sitä kautta sieltä tultiin sitten ehkä vähän. Mutta toi on niinku makea, kun niinku iso seuroilla. Mä en tavallaan dikkaa siitä, että niillä on ihan helvetin kokoiset roosterit. Siis sille ihan holtittomasti pelaa ja sit niitä lainaillaan joka puolelle. Mut tosta niinku syntyy sit tällainen aika niinku makea ilmiö. Just Renato Sanchez, niin Swansea kumminkin pikkuseura, vaikka siis brittiläkin seura. Totta kai, mut pieko onhan pikkuseura. On nykyään niinku TV-dealien kautta niin paljon massia. Mut sitten esimerkiksi Krychowiak, mitä ikinä haluaa PSG:stä. Niinku webaa Toni Pulisin alaisuuteen, niin siis niinku sen taso hahmo, se on oikeesti helvetin kova pelimies, niin sit se on yhtäkkiä niinku West Bromwichissa vääntää vaille, niin tulee tommosia ihan makeita, että niinku jos pienemmätkin jengit, niin sit ne ottaa vuoden lainadiileen ihan pirun kovia pelimiehiä. Tiedät, ketkä nyt oli niinku ne suurimmat onnistujat sit tossa niinku siirtoikkunassa. Ihan helppo ei jos silleen niinku niputella, mutta kyllä mä sanoisin, että tuolla Manchesterin suunnalla aika hyvin onnistuttiin, että City niin kuin jäi sitä ehkä yhtä topparia vaille, mutta ne niin kuin viime kauden puolustuspeli ei toiminut, nyt niillä on miljoona uutta laitapakkia, uusi kassari. Ja sitten niin kuin, siinä on kaksi isoa jossia, mutta jos komppani pysyy kondiksessa, niin se on mahdollisesti edelleen valioliiga paras toppari. Kyllä. Ja sitten Stones, sellainen niin kuin, en mä tiedä, vertaisin vähän johonkin Rio Ferdinandiin, että niin kuin okei, se on vähän hölmöilyä, mutta sillä on ihan niin kuin sillä on vähän sillä klassisesti taivas rajana, että niin kuin antaa kundin vaan, jos komppani pysyy siinä vieressä kondiksessa, niin ja Stones on niin kuin Peppi antaa sen vaskulaan, niin onhan niillä ihan huikea topparipari, että ei se nyt niin kuin, siellä on jotain Mangalaa taustalla, ei se niin kuin, iso miinusta ei jäänyt. Ja sitten Manu, niin kuin Lukaku, Matic, niin kuin kaksi todellista täsmää siihen, että Piru Saakelin murina nyt vaikuttaa siltä, että sillä alkaa olla palaset kohdillaan Manun kanssa, niin se tulee kyllä pelottavaa jälkeen. Ja tässä on kyllä kaksi valmentajaa just, että jos sä oot kannattajan seuraat jalkapallon, niin sä näet, että mitä ne haluaa tehdä. Niin. Että sen niin kuin ymmärtää, että hei, että okei, niillä on tämmöinen taktiikka, ne haluaa tämmöisiä jukkoja, ja noi on ne tavallaan ne vaatimukset, mitkä niin kuin jotta se joukkue toimii, niin tarvitaan. Niin ne on ollut sellaisia valmentajia, jotka on todellakin hankkinut sellaisia palasia sinne. Niin. Et esimerkiksi Peppi ei ollut vissiin kassari ihan tyytyväinen viime kaudelta, niin heti saman tien ulos otti uuden tilalle. Että tuommoisessa seurassa, missä sulla on miljoonia, niin se on helppo tehdä. No. Mutta itsehän se oli syyllinen kyllä siellä niiden kassarifiaskoon viime kaudelta. On, mutta silti kuitenkin, että se näkee silleen, että kuitenkin, mitä ne on tekemässä. Joo. Ja sitten mä sanoisin vielä, mä nostaisin Tottenhamin yhdeksi voittajaksi tässä näin, että Tottenham sai sen niin kuin kauan kaivatun niin kuin kakkoskärjen, mitä mekin peräkuulutettiin jo. Ja muutenkin ollut hyviä sainauksia, että tavallaan se ryhmä on ollut hyvin koossa ja tota niin, kiinnostava nippu tällä hetkellä. Niin se on Tottenhamilla ainoa se, että edelleen kuitenkin, että onko se tarpeeksi laaja, nyt kun ne vetää mestarien liigaa. Kyllä. Mutta jos niinku, se on taas niinku, himpsun verran niinku, laajempi, ei isosti, mutta niinku, rauhallisesti kumminkin, vaikka viime hetken jäi hankinnat, niin otettiin silleen täsmänä. Walkeri lähti, niin sitten otettiin Aurier, joka on niinku, kyllä aika kahja tuolla siviilis. Jos se pitää niinku hytin kasassa, niin aika silleen Walkeri-tyylinen hahmo, mutta ainakin se antaa parempia leivoksia, ehkä vähän monipuolisempi hahmo sinne. Ja sitten yksi ylijäämä toppari, Veke Wimmeri, ja sitten tilalle ajaksi taas yksi Sanchez lisää valioliigaa. Niin jos siis saa nyt nähdä, mitä sille tapahtuu, mutta siis kans piru potentiaalinen kundi, niin tavallaan järkeviä niin kuin step by step, niin kuin nostetaan jengin tasoa ja vähän lisää materiaalia, niin Pochettino on kyllä kuuluu myös tähän kastiin, että se tietää mitä se tekee. Mourinho on ollut niin kuin tässä pieni vaihe, niin kuin Chelsea-sekoilut ja sitten tämä eka kausi Manus, että oli vähän sellainen fiilis, että onko se niin kuin kadottanut se tatsi, että tietääkö mitä se duunaa, mutta nyt just näyttää siltä, että niin kuin tietää valitettavaa hyviä, että mitä se duunaa. No, se 3 matsia, että nyt pelataan taas kierros ja
Ehkä kiinnostavin peli on sarja tai kierroksen ensimmäinen City Pool. Onhan se aika kiinnostava. On se, se on kovan päin matsi kyllä. Et mua ainakin kiinnostaa nähdä tuossa Coutinho kentällä. Mua harmittaa, että Oxlade lähti Arsenalista pois. Japihan sanoi, että ei Arsenal tyynyy paljon kyyneleitä, mutta silti se oli mun mielestä niin mukava jamppa. Mutta niin, kyllä mä näen, että City voittaa, mutta mitä sä oot ajatellut tässä betissä? Mun vakion menestykseen mun ei kannattaisi hirveästi ajatella mitään. Koska mä oon lukenut kundi, niin mä oon samaa mieltä kuin siinä. Mä luen sua nyt ja yritän myötäillä. Ei vaan siis niinku, kaksi jengiä kyllä, jotka niinku hyökkää ja tilanteet tulee saletisti aika kivasti, mutta sitten niinku, kyllä niinku, Pool, vaikka ei nähnytkään koko matsia, piti pilkkana arsua, mutta nyt tulee kyllä aika paljon kovempi vastustaja. Kyllä, niinku, kyllä. Mä veikkaan jopa, että City iskee vähintään 3 rysää. Voi Poolikin käydä pari kertaa huokaseen, mutta sellainen hyvä startti tuolle Valioliiga viikonlopulla. Joo, mä luulin kans jotain, että se isomaallinen peli ja tavallaan Pooli hyökkäys aika vauhdikas, mutta ei ne ole vielä kohdannut näin kovaa jengiä kuin City. Citykään välttämättä nyt on pelannut tällä kaudella vielä ihan hirveän kovia matseja. Ainakaan hirveän montaa, niin kyllä mä veikkaan kotivoittoa ja sama kuin sä, että eiköhän Poolikin laita pari, mutta että kiinnostava peli joka tapauksessa. Kyllä. No sitten tietysti Arsenal, Bournemouth, sulle ja mulle tietysti me katsotaan se väkisinkin. Mä en jaksa enää nähdä yhtään Arsenal-tappioa. Mä oon lopenut uupunut. Mä en tiedä miten niinku tavallaan, jos se kannattaisi tätä stokkia tai jotain, miten niinku tavallaan itsensä jaksaisi nostaa joka kerta joku 8 tappion jälkeen tai jotain, mutta olisiko tilasto voittaa? Se on oikeastaan niinku matsi, missä niinku Arsenalilla ei ole yhtään mitään voitettava. Totta. Siis silleen, että jos ne voittaa, vaikka ne voittaisi niinku 8-0 jollain maagisella pelillä, niin ei kukaan unohtanut sitä Liverpool-juttua. Sit se on siltikin vaan sellainen, että no, et kyllähän herranjumala Bournemouth pitää himas hoitaa. Ja sitten jos ne tekee jotain muuta, niin sit ollaan kyllä jo niinku aivan saatana syvällä, että jos ei siitä tule voittoa. Että niinku, ei matsi, missä ei ole mitään voitettavaa. Ja sitten sellainen niinku huvittava tavallaan lisätwisti nyt, jos miettii mitä me tässäkin puhuttiin, että Eddie Howe'tahan on puhuttu silleen, että siinä on niin, että siinä pedattu niin kuin Arsenalin tuleva coachi, toivottavasti ei missään nimessä äänestä tätä, koska mä jotenkin näen sen, niin kuin, että oikeastaan mikä ei muutu, pelataan ihan kliffaa foodista, mutta ei vaan niin kuin pärjätä isoille pojille. Joo, toi on hyvä huomio. Mä itse mietin kanssa, mä symppasin viime vuonna, niin mä olin vähän kyllä Eddie Howe'n niin kuin puolesta puhuja. Et mä mietin sitä niinku oikeasti hyvänä vaihtoehtona. Mutta sitten täysin samaa mieltä kuin siinä, mikään ei muuttuisi. Jotenkin Arsenal on tosi nihkeässä tilanteessa, että sen pitäisi voittaa joku seuraavat 6-7 peliä. Että tavallaan noin Wenger out huudot niinku laantuisi. Ja silti heti seuraava tappiona tulee takaisin. No näinhän se on, mutta siinä tulisi edes jonkinnäköistä, että tavallaan menestystä. Että sitten ehkä 7-8 voittoa, niin sitten niinku jengi ehkä vähän rauhoittuisi, mutta eihän sieltä tuu, ei tuu, että ensi viikon loppuna Chelsea-matsi, niin... Joo. No, sitten kolmas peli, mikä nostettiin, mikä on mun mielestä ihan kiinnostava. Tämä on hauskaa, että me käytetään tässä puolet ajasta Arsenaalia, vaikka kumpikaan ei oikeastaan haluaisi puhua sitä. niin on. Minkäs teet? No sit vika peli, mikä otettiin niinku ajatuksiin, niin on Everton Spurs. Taas oikeesti ihan hyvä niinku kiinnostava peli. Nää sattuu kaikki vissiin jopa lauantaille. Et ei tarvi paljon maanantai-ilta kanssa pitää hengitystä, että onko siellä joku Newcastle. Siellä on West Ham Huddersfield. West Ham Huddersfield, niin onkin. No Huddersfieldin mä kyllä vähän symppaan nyt jo. Mut siis joo, Everton Spurs. Evertonilla on kyllä ollut kovia hankintoja. Ei ole vielä ihan lähtenyt, niin kuin, on ne peli on parantunut, mutta ei ole vielä ihan lähtenyt. Et on se kuitenkin ollut viikko toisensa jälkeen niin paremman näköisessä peli. Mutta sitten toisaalta niin Spurs, joka niin kuin oikeasti taistelee tällä hetkellä liigan niin kuin piikkipaikasta tietyllä tavalla, niin kova vastus. Joo, ei se lähde nytkään. Kyllä niin kuin, mä oon ihan varma, että Tottenham hoitaa sen. Niin kuin... Vieraissakin? Joo. Okei. Okay. Joo, ei siis mä en yhtään epäillä sua. Et siis se ainoa mitä mä sanon niin on se, että tsemppäri alkaa kuitenkin aika pian. Et se on ensi viikon, onko se tiistai keskiviikkoon alkaa sarjat. Niin.
se voi olla kyllä sellainen, mikä niinku ehkä vähän näkyy siellä. En tiedä, näkyykö pelaajavalinnoissa. Ja just se, mitä sä huomioit siitä, että tavallaan, että aika tiukka tota, niin toi Spursin rosteri, niin ruvetaanko tässä niinku pelaa jo, että hei, että nyt pelotetaan näin tukkoon ja viikolla pelotetaan näitä, että alkaako se jo nyt? Niin, en mä usko, että se niin hirveän vasta. Pochettino ei kyllä vaikuta semmoiset, niinku joku varmaan vielä aktiivisemmin Spursia seuraavan telottaa, mutta mun mielestä se ei ole mikään sellainen hirveä rotaatiohahmo ja muutenkaan niin kuin miksi nyt vielä tässä vaiheessa. Ja niin, sitten okei, tiedä miss Ladingis jengi tulee, niin on tullut nyt takaisin maattelutauolta, mutta et siis Evertoni kuitenkin sieltä lähti Lukaku, niin ei sieltä sellaista Pysanderia löydy ja sitten Spursin puolustus on kyllä niin kuin, se on aika lailla sarja paras. Se niin kuin, koko jenginä puolustaminen, niin jotenkin siihen se niin kuin ratkee sitten, kun niillä on siellä vähän henkilökohtaisesti supertaitoa siellä Keiniin ja Alliin, niin kyllä se jotenkin vaan kyllä sen niin kuin rouhi. Niin. Tai siis rouhi on ehkä vähän huonosti sanottu, vaan niin kuin klaaraa sen silleen niin puhtaasti. No, mutta toisaalta sitten kyllä niin kuin sanoin, että siellä on jotain Sigurdssonia nykyään ja tälleen, niin ehkä sä oot etsä vanhat omat koirat ja niin edelleen. Ja vaikka siis Suomen pelissä, kun me oltiin katsoa sitä Islantin matsia, niin olisi aika niin kuin hengetön. Hitsi, mä diikkasin, kun Perpa otti vähän haastoon Gylfin kanssa. Sehän vei ne kaikki. Se oli hyvä. Se oikein odotti, että Gylfi tulee siihen rinnalle, että se voi vähän niin kuin tuttuu. Ja sitten vähän tönässä meni ohi. Kyllä. Perpa on ihan ylivoimainen hahmo. Se oli kyllä tosi hyvä, joo. Kosovo-pelistä muuten semmoinen juttu vielä mieleen, että yllättävä voitto. Osittain, että Suomi on voitto putkes. Pukilta aika klassinen tökkäs maali. Ja tota niin. Ei, onko se nyt 2 voittoa peräkkäin, että kyllä. 2 peliä vielä jäljellä. Kaikki pitää ottaa irti. Siis kyllä, ehdottomasti. Kyllä mä dikkasin siitä niin kuin Islantin matsin siitä taisteluilmeestä silleen. Ja Rive oli ottanut sinne isoa härkää, kun se otti Markkasen piikkiin. Joo, todellakin. Oli muuten huikea detsku, että samaan aikaanhan niin Susi-jengi pelasi. Voidaan lopettaa ja aloittaa Lauri Markkasen sille veljekset. Niin pelas maaottelu eri lajeissa samaan aikaan. Se on kyllä silleen varmaan maailmanlaajuisesti tosi poikkeuksellista, milloin olisi tapahtunut jotain vastaavaa. No, siis mua kiinnostaa tavata oikeasti Markkasta faija. Siis, no joo, toinen poika pelaa Realissa ja toinen pelaa tuolla Chicagossa koripalloa. En usko. Realista kumminkin meni tuosta Schweizer Bundesliga. No joo, mutta silti. Joka on yksi maailman makeimmista sarjoista. Ei, mutta silti. Onhan nyt. Milloin me puhutaan Schweizer Bundesliga? Bundesliigasta puhutaan varmaan marraskuussa pikkusen enemmän. Ja, niin, ai että, tuli vaikea jakso tänään. Hyvä, hei. Kestänyt varmaan joku 1,5 tuntia. Niin on siltä. Lopetetaan, joo. Hei, niin katsojat, tällaista oli tänään. Aina ei ole helppoa. Katsotaan kuitenkin Foodist viikonloppuna. Jos näistä videoista voi tykätä, niin tykkää, kommentoi ja ihmettele. Ja ei mitään muuta. Ensi kertaa. Peace.